oppimisen johtaminen organisaatiossa on mielenkiintoinen teema. Mitä se sitten käytännön työssä tarkoittaakin, niin sitä on varmasti hyvä pohtia, koska oppimista tarvitaan koko ajan. Asiat muuttuu, muuttumiselle tulee paineita ulkopuolelta ja sisäpuolelta. Ja näihin paineisiin sitten täytyisi mukautua jokaisen omalla tavallaan, mutta yhteistyössä. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että työelämä on tänä päivänä jatkuvaa uuden oppimista. No miten sitten sillä organisaatiossa voisi oppia niitä uusia asioita, niin varmasti on koulutus. Koulutus on yksi niistä tärkeimmistä ja meillä esimerkiksi tehdään yhteistyötä Lappian kanssa, mutta aika paljon on myös Attendon sisäisiä omia koulutuksia, jonka kautta opitaan niitä uusia tärkeitä asioita sitten. No sehän ei vielä riitä mihinkään, vaan tarvitaan siihen sitten semmoinen hyvä työilmapiiri, jossa sitä oppimista voi tapahtua ja sitä osaamista voidaan jakaa. Ja ehkä yksi, mitä me pidän kaikkein tärkeimpänä, on se, että sitä osaamista sitten myös arvostetaan. Eli syntyy sitä arvostusta siitä, että me opitaan ja me osataan näitä asioita. Ja se johtaa myös omalla tavallaan sitten siihen työn iloon ja me henkeen, että me yhdessä ollaan opittu ja osataan. Nämähän ei mahdollistu silloin, jos työpaikalla on pelon ilmapiiri tai että jos on pakko oppia tai ne asiat on jollakin tavalla vaikeita tai ne täytyy omaksua liian nopeasti, että oppimiselle täytyy kuitenkin antaa aikaa. Ja siinä on esimiehellä kyllä aika tärkeä tehtävä siinä, että on aiheellista miettiä jokaisen työntekijän kohdalla, että minkälainen se on oppimisrytmi ja minkä verran asiaa voi kerralla sitten tuoda siihen opittavaksi. Että jos vaaditaan liikaa kerralla tai laitetaan liian tiukat aikataulupaineet, niin oppimisesta katoaa ilo ja syntyy purnauskulttuuri, että aina meillä muutetaan asioita ja eikö tätäkin voisi tehdä toisella tavalla, että kyllä siinä esimies ja johtajuus on aivan ratkaisevassa asemassa, miten sitä oppimista siellä organisaatiossa johdetaan, jotta syntyisi hyvä lopputulos, koska pelkkä koulutushan ei takaa sitä, että tapahtuisi myönteisiä muutoksia tai haluttuja muutoksia, vaan siihen tarvitaan se henkilöstön ja lähiesimiehen ja johtajan semmoinen yhteistyön tulos, että me tavoitellaan tätä ja tuota kohti mennään ja se tehdään asiakkaiden parhaaksi ja tämä on meidän yhteinen tavoite. Osaamisen johtamisen prosessi lähtee organisaation tarpeista. Mietitään, mitä se ydinosaaminen tällä hetkellä on ja mitä mahdollisesti organisaatiota tulevaisuudessa puuttuu. Ja keskeistä tässä osaamisen johtamisen prosessissa on ymmärtää kokonaisuus, jolloin nämä tarpeiden hahmottaminen helpottuu. Ensin on tunnustettava ja löydettävä ne tarpeet, mitä yrityksellä on, jotta voidaan ratkaista nämä puutteet. Tehdään kehittämissuunnitelma yksilön ja koko henkilöstön osaamisen kartoittamiseksi ja nostamiseksi. Kun kriittiset osaamispisteet on kartoitettu, mietitään, millä keinoin tätä yrityksen osaamista lähdetään nostamaan. Rekrytoidaanko mahdollisesti uusia yrityksen ulkopuolelta vai nostetaanko yrityksen omaa osaamista? Näin tämmöinen osaamisen johtamisen prosessi on jatkuvaa ja syklimäistä ja myös seurausta muutosprosessista. Osaamisen johtamisen prosessi on näin myös laatujohtamista. Oppimisnäkökulma tulee olla osana yrityksen strategiaa. Osaamisen johtamisen keinoja ovat organisaatiossa palaverit,
kehittämiskeskustelut ja positiivinen palaute. Organisaation palaverit, jossa pyritään tuomaan esille omia ajatuksia, kehittämis- ja parantamismahdollisuuksia yrityksen toimintaan ja käydään läpi tulevia työtehtäviä ja aikatauluja. Kehittämiskeskustelut esimiehen ja alaisen välillä, jossa kartoitetaan alaisen osaamista ja suunnitellaan tarpeiden mukaista koulutusta ja urakehitystä käyttäen erilaisia mittareita ja kyselyjä apuna. Positiivinen palautteella saadaan aikaiseksi motivoitunut työntekijä ja tuottava työympäristö. Hyvä mahdollisuus, jos organisaatiossa pystyy käyttämään työkiertoa, jolla pystytään sitten laajentamaan osaamisalueita ja tällä tavalla saadaan lisää resursseja käyttöön monipuolisemmin ja särkymävara jää vähäisemmäksi.